Cocksaver! Cocksaver! Yksi ääne riittää kaikille pyykeillesi. Cocksaver! Pyykkään nuttusi puhtaaksi. Cocksaver! Pidä sinäkin kassit kunnossa Cocksaverin avulla. Pyykinpesuneste miehille. Cocksaver! Vahva, rohkea, tehokas, miehekäs. Cocksaver! Yksinen varo ei hyvä ystävä. Mä en tiedä, onko mä krapulassa vai helvetissä. Liiallisen hauskanpidon sanktiot ovat kovat. Mä en siis kerta kaikkiaan, Timo, näe, että miten sä olisit oikea henkilö läksyttää ketään hauskanpidosta. Tää on siis just se, mitä mä haluan siis just nyt. Olisi tarkoitus pyöräyttää koneellinen. Niin, onko sulla tähän jotain lisättävää? Siis joko taas? Tämä on kolmas kerta tällä viikolla. No olosuhteiden pakosta. Mitä se joutuu asumaan noin likaisen miehen kanssa, hä? Oppi. Mä pipaidan suikus. Gunnar, mä käyn kaupassa koulun jälkeen. Näköjään. Huomenta päivä. Tees teidän aamut sujuu. Hyvä. Meillä tuli keittiön lavuorista vedet ylös aamulla. Ja siinä pääsi heti herätessä näihin miesten töihin. Ja kyllä! On oleva naisten ja miesten työ, eikä toisen ole sekaantuva toisiin. Sillä miehen ei ole tuleva pyörittää pyykkikonetta, vaan ainoastaan puntteja ja muttereita. Näillä asioilla on luonnollinen järjestys, eikä sitä käy kyseenalaistamaan. Ja teillä oli luettavana niitä artikkeleita koskien eettisiä kysymyksiä koulutuksessa. Ekahan käsittelin Kolperin oikeudenmukaisuuden etiikan teoriaa. Voitaisiin avata keskustelua siitä. Niin! Ja muistakaa sitten, että ensi viikolla aloitetaan seminaarityöskentely. Laitettiin tosiaan se meidän vanha tietokone myyntiin. Myytiin sitä netin kautta. Ja sitten piti olla niinku ihan varuillaan silleen, että kun ei ikinä tiedä, kuka sieltä tulee ostamaan sitä.
niin ne olikin jotain kaksi pientä poikaa, jotka tuli jostain Oulaisista tai jostain tosi kaukaa. Se oltiin silleen, että no mitä ihmettä, niin kuin, että ne ei niin kuin, ollut tehnyt sitä ostopäätöstä vielä. Ja ne kysyi jotain, niin tietokoneen niin kuin, patikoista. Mites onko teillä Jonin kanssa jakautunut kotityöt silleen perinteisesti? Mistäs moisia aatoksia? No kun se Hallinen vaikutti tuumaavaa, että esimerkiksi pyykkääminen ei kuuluisi olla miesten tehtävälistalla. Älä nyt tommosta mateele. Eikä siinä mitään outoa ole välttämättömyydessään. Mutta onko se jotenkin vähemmän miehistä? No... On sanottava, että ei ole järin viehättävää nähdä miestä pyykkikorin kanssa, vedottuna esimerkiksi työkalupakkiin. Pyykätköön jos haluavat, mutta ei sellaista miehistä myskiä pelkäävää pikkupoikaa kyllä kukaan nainen halua. Apropos. Mun pitää siirtää tuota torstain lautapeli-iltaa. Mulla tuli siihen just työvuoro päällekkäin. Juu, tähän. Laitanko perjantaille? Joo. Kato. Kodin hengentari jäi kiinni itse teossa. Eikös mukavampi, kun olisi joku emäntä näitä hoitamassa? Siis missä myrkyssä sä oot näitä uittanut? No avaat pahan puhtaa. Näytkö häisi sille moottorin yli, mitä yleensä? Saatana, minä haisin mieluummin lannalta kuin joltain kakkaralta. Ei ne sinun sukukalle nyt sitä surkastuu. Älä sano! Mulla oli kerran yksi eno, jolta irtos kerran yksi kivees, kun sen vaimo käytti väärää pesuvannetta. Joo, siis todellakin. Seuraavaksi mä oon sitä semmoista pyykinpesua ajan, että se pitää sun kanssa sit oikein kunnossa.